sitten välttämättömyystarvikkeet. Kenner Super 3 1540. Öljy, joka pelittää joka tilanteessa. Tulet näkemään ja toteamaan sitä. Täytyy tää ikkunakahva poistaa tää peli. Akku on se hyvä laittaa jollain kiinni, jollain kuminalla tai jollain. Se oli kiinni eilen narulla. Missä se on se naru? Älä panna akku kiinni. Vettä kanssa. Nyt vois olla huittaako poliisi. Ei sulla otetaan sitten kaljaa ja katsotaan filmiä. Otetaan hidasta. Pysäytetään kato kaverin naamasta. Mitä on kyljelläkin täällä? Katsotaan se on. Se on tervettä peli. Hyvä auton rikkoinen. Destiny. Tulee turbokorolla. Toyota vakiovaraosat. Tuulette ja hihna. Käänti kauniimman puolen kameraan päin. Kaikki vaan kattoo takaa. Ei pääse ikinä ohi. Tuo on hyvä joskus. Noita pitäis olla kyllä varailla mukana aina. Niin pitäis olla. Pääsis kössittelee pikkuhiljaa ennenkin huoltoa tai muu. Vittu mun yöllä jää. Tietenkin parempi kun on tuulettaja hiina varalta mukana. Ei se niin nuoki. Taitaa olla vaativa asennus. Sentä ja astikainen päälle. 4 kappaletta kumihihnoja. Pitäis sitä vettä laittaa arvoisa syyllä. Onko se öljyä? On öljyä. Katsottu vettä siinä tarkoitus. 78. Kyllä tässä koko tupposen. Käydä testaa. Jaha! Tässä sitten saamme nähdä JOR:n tallitiimin testauksen kyseisestä aparaatista Toyota Corolla vuosimalli 69. Alustavien testien perusteella kiitettävä ja moitittavaa on löytynyt. Raidetta on Ihan kalalla. On muuten tonne perkele. Ensimmäiset on oliko ylös? Eikä perkele tämmönen ikkunari. Hyvä pikku toimittaa. Kyllähän tuo pää vähän kolaa. Ei sitä monta lasia hävinyt. Kaikki lasi on virheitä. Katole vaan. Voi vittu tuot kovaa. Näin ne lasi sinut suusta. Kahta yritettiin, mutta jäi auki. Mitenkä nuo iteks? Ihan iteks. Kesken hyppy huono, se hyppy box. Hermosavu. Ei ole Koita pitää ostaa, niin täytyy. Niin on. Vittu jos olisi mennyt katolle.
ovat tosi heikkoja. No niin, missä se tynnyri on? Tuolla. No niin, joku laittaa sen. Katsokaa, varokaa Hilkka käsiä. Amerikan huoltoa. Onko raidetanko teillä kasassa? Vitu hyvin. Onko? Oh. Eihän täällä ole tapahtunut mitään. Täällä on kaikki heiä. Kyllä tämä on aika kestävää. Pohja on hyvä. Pakoputki heikko. Vähän jos siinä kovaamaan tää raidetankoa. Ilmassa karmies. Miltä se olisi tuntuu, kun me ajetaan sitä autoa? Tässä tämä hivenen heikohko raidetanko on jouduttu jo muutaman kerran kursimaan kasaan. Pelti hieman heikkoa. Pelti myös on hivenen heikohko, Korjaassa kannesta maailmallisesti. mutta kuntotestistä on saanut kyllä auto aivan täydet pisteet. Ihan hyvä vehje. Läsäree. Ja tässä tasapainotamme uudella tekniikallamme vanteita. Niin, ja kato, sit se on viimeinen tasapaino, se on tarkkaa työtä. Niin, ei mitään lastenleikkiä. Panepa se tasana siihen, minä lyön siihen. Veistämme tekijän merkit. Oi. Kolaa. Kyllä. Kannataan se oikein päin, niin päästään töihin. Ovi kiinni. Vasta kolmosella. Alta pois! Sieltä pois. Noniin. Näin. Hyvät joo. Näin meille. Hyvät joo. Personin päivässä jotain siitä luttua havaittavissa. Pelti pystyssä. Laita pelti. Sitten tän pellin voi laittaa pistehitsillä kiinni äkkiä. Pompareilla. Käsin tonne hakee hitsilaite. Hei, kato nyt. Älä lyö enää konepeltiä. Tää sun penkkis hajos siitä, mistä mä sanoin. Missä? Sä sanoit, että ei se hajoa. Mistä? Tästä sun hitsauksesta. No jumalata, no niin on tehnyt. Ja minä sanoin, että siitä tulee hajoa. Ei hajoa. Ennen se repee muualta. Yhtään ihmettele, että pää. Korilinjan ollessa hivenen liian korkea, soppaamme lokasuojaa matalammaksi, joka... Tähän voi hyvin laittaa myös lisämittareita, Turbo Boost ja muut mittarit. Kuten... Mikä perkele pojat hakaatko? Se on jyrkemmin siellä, se muuten heittää yli. Pitää vähän matala. Liian lähekkeen. Toi komea kun pelti on. Nää on niin vaativa nää formulakustit.
No niin. Mikä se saa? Bensa taas loppua. Joo. Toisa yhtä kovaa tuo maa. Tuo ihan jatkava asia. Jussi pistää yhteen missä helvetissä kaikki romuutta. Koska kori. Töis ovekin sanoo anteeksi, menenpä kerrosta ylemmäs. No niin, ovetoja. Kaivo. Se on oikein kalkaa. Tuokaa jäslä sille aspiriiniin. Jää pyyhkeet päälle. Elääkö se? Katottaa uudestaan tää. Oma musangin varaa.